Terve, hyvät katsojat. Tänään onkin oikein hauska työ- ja huvipäivä, sillä lähdemme fasaanijahtiin oikein kartanon herrasmies tyyliin tuonne Janakkalaan. Tapaamme myös Metsästäjän keskusjärjestön edustajia ja metsästysmatkan järjestäjiä. Kuulemme, miten metsästäjäksi voi ryhtyä ja sitä voi harrastaa täällä aivan Ruuhka-Suomessakin, vaikka ei itse omistaisikaan maata. Ja mainoskatkon jälkeen tutustumme siihen, miten suomalaisia maailman kuuluja patruunoita valmistetaan Lapualla. Metsästys on Suomessa edellyttänyt metsästäjän tutkinnon suorittamista jo 60-luvulta saakka. Metsästäjäin keskusjärjestö ja lääneissä toimivat riistanhoitopiirit opastavat, kouluttavat ja valvovat metsästäjiä. Myös metsästysharrastuksesta vasta kiinnostuneet voivat saada apua ja pääsevät tutustumaan luonnonmukaiseen ja virkistävään harrastukseen kysymällä neuvoa riistanhoitoyhdistyksestä. Paljonko meitä suomalaisia metsästäjiä tällä hetkellä on rekisterissä? Kaiken kaikkiaan metsästäjien rekisterissä on henkilöitä tällä hetkellä noin 320 000. Mutta vuosittain metsästyskortin lunastaa tällä hetkellä ehkä noin 292 000. Kun ensimmäistä kertaa haluaa ryhtyä metsästäjäksi, niin metsästäjän tutkinto on edessä. Ja kuinka suuri opiskeluurakka se on? No se on semmoinen jonkinmoinen opiskeluurakka riippuen aikaisemmasta kokemuksesta, minkälainen tuntuma on metsästykseen ja riistatalouteen, mutta kyllä useamman illan harras lukuhetki siinä vaaditaan ja oppikirjana siinä on metsästäjän opas ja sen lakiosa, eli siinä joutuu varsin perusteellisesti perehtymään metsästyksen lainsäädäntöön, jota sitten metsästäjätutkinnossa tentitään, että sanotaanko niin, että muutama metsästäjän oppaa lukukerta. Metsästäminen on parhaimmillaan paljon muutakin kuin sitä varsinaista jahtaamista ja saalistusta. Siihen taitaa kuulua paljon riistan huoltoa. Kyllä, riistan hoito on erittäin olennainen osa riistataloutta ja myös metsästystä. Että varsinainen saalistustapahtuma on varsin pieni osa sitä metsästystä. Et metsästys on parhaimmillaan luonnonläheinen elämäntapa, elämänmuoto, joka vie harjoittajansa metsään, luontoon ympäri vuoden erilaisissa tehtävissä. Onko Suomen riistaeläinkanta sellainen, että tämmöinen laaja harrastus ja jopa lisääntyvä harrastus on suositeltavaa? Suomessahan on, voisiko sanoa niin, että muuhun Eurooppaan verrattuna niin riistakannat ovat varsin pieniä, riistatiheys on pieni, ajatellen jotain keskieurooppalaisia olosuhteita. Suomessa metsästäjiä on paljon, itse asiassa Suomi on Euroopan metsästäjävaltaisin maa, mutta täällä on tietyllä tapaa opittu jakamaan sitä niukkuutta ja nykypäivänä ei välttämättä enää niin kuin kaikkea syötävää lihaa haeta metsästä riistan muodossa, vaikkakin metsästäville perheille riistasaalilla on hyvin huomattava arvo. Ja jos nyt on ihminen, joka on kiinnostunut metsästyksestä, mutta ei oikein tunne ketään lajin harrastajaa hyvin, niin mitenkä voi lähteä tutustumaan asiaan? No, sanotaan näin, että semmoinen kaikkia palveleva metsästäjä on oman riistanhoitoyhdistyksen, tai siis riista-asuinpaikkakunnan riistanhoitoyhdistyksen toiminnan ohjaaja, joka sitten toimensa puolesta kyllä kertoo ja neuvoo ja kertoo esimerkiksi sen paikkakunnan olosuhteista, mitä siellä on, onko mitä mahdollisuuksia. Tiettyjä metsästysmahdollisuuksia on sitten muuallakin, jotka ovat kaikkien ihmisten hankittavissa, mutta monesti seuroihin pääsy saattaa olla varsinkin Etelä-Suomessa varsin vaikeaa ja se saattaa olla jopa täysin mahdotontakin, mutta hyvin monelle on kuitenkin jotakin kautta löytynyt kanava päästä metsästysseuratoimintaan mukaan. Kukin metsästäjä valitsee aseensa omien käyttötarkoitustensa ja mieltymystensä mukaan. Kotimaiset metsästysaseet ovat suosittuja, eivätkä syyttä. Kaikista halvimpia ne eivät ole, mutta laadustaan ja tarkkuudestaan maailman kuuluja kylläkin. Perusmallisen monikäyttö luodikon ja haulikon saa kyllä omakseen kohtuuhintaan. Minkälainen on semmoinen suomalaisen metsästäjän, sanotaanko, suosikki luodikko? No se on kyllä tänä päivänä tikka- tai sakomerkkinen, aivan perus pulttilukkonen ase.
jossa sitten kaliberi on sitä mukaan, mitä metsästetään, että 308 eli 762 on yleisin, koska se on sellainen käy hirveen, käy linnustukseen ja näin päin pois, mutta kyllä meillä Sakossa löytyy aivan täyskaala kaliberista 17, kaliberi 416, eli 4,5 millistä 10,5 milliin saakka väljyyttä, että joka lähtöön on aseita. Joka tapauksessa ase on sellainen henkilökohtainen asia, että useimmille metsästäjille sitä katsotaan myös ulkonäön kannalta. No kyllä, tällaistakin ilmaa on olemassa, että ne ajat alkaa olla menneitä, kun verryttelypuvussa ja huonoissa retkuissa otettiin naulakosta haulikkoa ja lähdettiin jänismetsälle. Nykyisin vähän katsotaan tätä pukeutumispuolta ja tyyliä siinäkin, ja sitten kun tästä metsästyksestä on tullut tämmöinen, sanotaanko sosiaalisestikin hyväksyttävä seurustelumuoto myös, niin siinä pukeutuminen on entistä tärkeämpää. Ja myöskin se aseen ulkonäkö. Kyllä. Toiset tykkää kruusaillusta ja toiset haluaa sellaisen peruspelin. Joo, mä oon joskus sanonut, vaikkei nyt pelkästään enää miehet metsästä, naisetkin metsästä, mutta että nämä on miesten koruja. Kyllä näihin aika paljon pannaan rahaa ja kiinnitetään huomiota. Niin, myönnettiin sitä sitten tai ei. Niin, näin on. Päivän saalislintumme fasaani on Suomen vuosisadan alussa tuotu tarhattava lintu, joka on erinomaisen metsästettävä ja mainio saalis herkuttelijankin kannalta. Minkälaisia jahteja te tämän tuiskun kanssa täällä vedätte? No, täällä käy lähinnä tämmöistä yritysjohtajaa ja heidän edustusjahtajaa, ja 7-8 miestä yleensä on ryhmässä. Päivä metsästetään kanakoiralla fasaania ja päivä saalis on keskimäärin 35-40 kappaletta. Että. Aika monta paistia siinä. On paistaja on paljon, mutta yritämme kuitenkin hoitaa tilanteen tyylikkäästi. Niin, kanakoirametsästyshän on semmoista tyylikästä metsästystä eikä lahtaamista. Mikä siinä on tämä periaate? Ainoastaan fasaani tai lintu ammutaan koiran seisonnalta. Eli jos koira törmää lintuun tai lintu karkottuu muuten, niin sitä ei silloin ammuta. Eli metsästään koiran ehdoilla. No, tuosta turvallisuuspuolesta kun puhutaan, niin millä tavalla ohjeistat tämmöisen ryhmän? Sieltä tulee herrasmiehiä, joita sinä et tunne, ja ladattujen pyssyjen kanssa liikutaan, ja varmasti sitä kiihkoa löytyy. Joo, kyllä se on eräs tämmöisiä niin kuin ongelmatilanteita täällä, mutta me ollaan pyritty sillain vähentämään se, että meillä ampuu yksi mies kerrallaan, vaikka ryhmää olisi kuinka iso takana. Että loput katselee tilannetta sitten takana aseet taitettuna, ja maastossa kuljetaan aseet taitettuna ja patronat pois piipusta, ja kun koira seisoo ja anna luvan, niin silloin vasta ladataan pyssyt. Että ei tule mitään tämmöisiä vaaratilanteita synnyt sitten. Ja toisaalta kun saalis on lähestulkoon, tai se taitaa olla aivan varma täällä, että jokainen pääsee koittamaan. Joo, se on totta, ja se on ihmisillä justiinsa, että he ei välttämättä sitä ymmärrä, että tilanteita saadaan lisää, jos joku tilanne luisuu käsistä. Tämä metsästystoiminta on kuitenkin sinulle vain lisätoiminta. Mikä on tämä peruselämänmuoto? Joo, kyllä tämä on kyllä meidän niin perus maatalous, kasvinviljelytila, sokerijuurikas päätuotantosuutena ja vilja ja metsä, ja se on edelleen ilman muuta selvästi se lähtökohtatilanne, mutta se, että me ollaan metsästyspalveluja ruvettu järjestämään, niin kyllä se lähtee siitä ajattelusta, että tämä on eläinon ottaminen suomalaisella maaseudulla on entistä vaikeampaa, ja kaikkea täytyy keksiä, ja tämä nyt sitten on se meidän malli, että me yritetään tällä tavalla saada lisämarkkoja ja elämisen mahdollisuuksia tänne maaseudulle. Fasaani on päivän pääsaalis, mutta pääsemme myös villisorsaa väijymään. Oppaamme Mika on havainnut läheisellä lammikolla elämää. Mutta voihan täällä sorsaankin törmätä. Joo, kyllä täällä on kaivettu 2 tuommoista lampea, missä on sorsille syksyisin ja kesäisin ruokinta, ja se kerää kyllä aika hyvin iltalennolla sorsaa, ja olemme siinä joku edustusjahtaja järjestänyt, ja saalis on ollut erinomainen. Mennään siiviskelemään, jos siellä olisi nyt jopa. Mennään katsomaan. Jos olet kiinnostunut metsästyksestä, ota yhteyttä tuttuihin metsästäjiin tai alueesi riistanhoitoyhdistykseen. Saat asiantuntevaa opastusta ja saatat päästä seuraamaan metsästystapahtumaakin. Metsästys on luonnollinen tapa nauttia uusiutuvista luonnonvaroista, joita meillä Suomessa onneksi riittää. No niin, Karri, tästä perkuutouhusta on myös niin monta käytäntöä kuin mettämiestäkin, mutta näytäs nyt miten se menee hienosti. No selvä. Elikkä
avataan täältä peräsuolen yläpuolelta nahka puhki. Noin. Aukesi tuosta. Sitten saamme täältä sormet sisälle. Tulee tätä roipetta. Minkä takia se pitää justiin tuota kautta ottaa, ettei avaa niinku kalaa? No se on hyvä ottaa poikittain tästä helposti vähän väärästä paikkaa nykäisen tuosta. Niin. Entä minä teen tälle tietysti tapojaan niin monta kuin tekijääkin. Että siellä on kiviä ja se jauhaa ne sitten niinku jauhin kiviksi. Se syö niitä ja ne on sitten täällä. Että eli se on justiin se mitä kanalinnut näkee aamutuimmoin tuolla hiekkatiellä. Joo, niitä ne kasaa sitten tänne. Jälkiruoksi hiekkaa, sanoi entinen niin. Koppelo. Joo. Ja on oikein laitettuna hyvin maukas. Joo, sehän on voimakas lihas. Joo. Samaten kuin sydän, että niitä, vaikka niitä jotkut ajattelee, että ei niitä saata syödä, niin kannattaa kokeilla. Kyllä, ilman muuta. Että kokeilemisen arvoinen. Aivan niin kuin suomalainen metsästysase, myös suomalainen patruuna on maailmalla erittäin korkeassa kurssissa. Se tunnetaan toimintavarmana, tehokkaana ja tarkkana, mutta ei välttämättä kaikista halvimpana mahdollisena. Nyt lähdemme Lapualle katsomaan, miten laadukasta suomalaista patruunaa tuotetaan. Luotiaseella Suomessa metsästettävistä eläimistä suurin ja komein on hirvi. Hirvieläinten metsästystä varten on suoritettava erityinen ampumakoe. Minkälainen koe on tämä hirven ammuntakoe? No, tämä on testi siitä, että voi ensiksikin osallistua metsästykseen hirvieläinten sekä karhun metsästykseen. Ilman tätä koetta niihin metsästyksiin ei voi osallistua. Kaikki riistanhoitoyhdistyksen jäsenet on vapaasti tulemassa tähän, jos ovat halukkaita lähtemään niin ammuntoihin. Ja tämä ammuntapäivät on sitten etukäteen ilmoitettu, koska täällä voi käydä ammumassa. Ja käytännössä niin kuinka kaukaa tuohon pahvihirveen täytyy osua ja montako kertaa? Matka täältä on 75 metriä ja ensiksi ammutaan seisovaa hirveen ja se maalialue on 65 senttiä tuossa hirven kyljessä. Ja siihen täytyy ne kolme laukausta osua. Ensimmäisestä laukauksesta kolmanteen laukaukseen saa kulua 20 sekuntia. Sitten kun se on ohi, 5 kertaa voi yrittää, ellei 5 kertaa sitä onnistunut, niin seuraaviin ammuntoihin uudestaan. Mutta kun nämä kolme osumaa on tullut, niin alkaa seuraavat 5 niin sanottuun liikkuvaan hirveen. Ja silloin ammutaan samaan kuvioon, mutta hirvi liikkuu noin 4 sekuntia tuossa 20 metrin matkalla. Kuinka lujaa tämä pahvihirvi juoksi? No, se on ilmoitettu kyllä, mikä se toleranssi, missä se pitää olla, mutta se on sellainen 4 sekuntia näkyvissä. No, siinä pitää aika vikkelä olla. Vaatiiko tämmöisen kokeen suorittaminen paljon harjoittelua? Syytä on harjoitella. Kyllä sen näkee, jotka täällä ampumassa merkkiampumassa, niin sen näkee, ketkä ei ole harjoitellut. Että joka tapauksessa on syytä harjoitella, kun merkki on hyväksytty, merkki on voimassa ampumispäivästä 3 vuotta, niin ellei siinä välillä ole kertaakaan joutunut ja päässyt ampumaan, niin kyllä on syytä käydä. Ja yleensäkin meillä käydään joka kesä, kaikki käy harjoittelemassa. Tässähän kun hirvi merkkiä suoritetaan, täytyy olla sitten aivan nämä metsästyspatruunat käytössä. Täällä merkki ammutaan samalla patruunalla meillä hirviäkin. Ja myöskin henkilöllä täytyy olla suoritettu tämä riistanhoitomaksu. No, pidätkö itse tätä riittävän vaikeana testinä, että miehen voi tai henkilö voi päästä metsään hirviä? Kyllä mun mielestä tämä riittävä on. Tämä tilanne täällä, niin se on vaikeampi. Saada läpi, kun hirviä mettässä ammutaan. Mettässä monta kertaa ammutaan hirvi 20-35 metrin seisovaa hirviä. Harvemmin se lujaa siellä juoksee. Monikin, kun siellä on monta miestä, niin jos hirvi menee kovalla vauhdilla, se menee jollekin toiselle, jos se on pysähdyksissä. Niin, ja muutenkin rataolosuhteita ja metsän tunnelmaa on vaikea verrata toisiinsa aivan yksi yhteen. No, sitä se ei ole missään tapauksessa ole, koska täällä hirvi on aina poikkisuunnassa. Se on, ampumakulma voi olla hirveen ääreen mikä tahansa muu.
Ihme kyllä toimittajannekin sai korttisuorituksen hyväksytysti ammuttua. Hirviradalta on hyvä siirtyä Lapuan patruunatehtaalle katsomaan, miten panoksia tehdään. Minkälaisia patruunoita Suomessa myydään eniten? No, Suomessa ehdottomasti yleisimmät metsästyskaliberit on 308, 3006 ja 7.62x53R, eli nämä perinteiset suomalaiset kaliberit. Ja nämä lähinnä niin kuin suuremman ristametsästykseen, sitten linnustuskaliberina kaliberi 222, eli paremmin ehkä Suomessa tunnetaan 5,7 merkinnällä ihan arkipäiväisesti. Millä tavalla tuotantoa laadullisesti valvotaan? No, tuotantoa valvotaan jokaisessa vaiheessa. Luoteja testataan, luodit koeammutaan, hylsyä kun valmistetaan, hylsyt koeammutaan, valmiit patruunat koeammutaan, nallit testataan, ruuti testataan, kaikki komponentit erikseen ja sitten vielä valmis patruuna. No, kun monet ihmiset eivät lataa itse, mutta eivät raski kuitenkaan ampua hirvipatruunalla esimerkiksi radalla harjoituksessa, niin mitä heille on tarjolla? No, se on meidän valikoimissa huomioitu sillä tavalla, että tämä meidän edullisempi trainer-patruunat, jotka on ladattu koko vaippaluodeilla, niissä on sama ballistiikka, eli sama lentorata kuin sitten metsästyspatruunassa. Eli vaikka se luoti on melkein puolet kevyempi. Kyllä joo, se on latausteknisesti hoidettu niin, että jos harjoittelee meidän trainer-patruunalla ja käyttää meidän megaluodilla ladattua hirvipatruunaa, niissä on sama ballistiikka ja tähtäimiin ei tarvitse koskea, kun patruuna vaihdetaan. Patruunatehtaan ampumakeskuksessa ammutaan kaikilla mahdollisilla aseilla ja paljon, yli 2000 laukausta päivässä. Ampuminen on ainoa keino varmistaa panoserän laatu. Minkälaista ammuntaa täällä ampumakeskuksessa tehdään? No, me suoritetaan tuotannon valvontaa, eli me ammutaan luotikokeesta ensiksi, ennen kuin annetaan luodin valmistuksen jatkua. Eli tarkistetaan, että kaikki luodit on ok, eli vaatimuksen mukaisia. Ja tietenkin hylsyt kontrolloidaan, että ne toimii ja kestää. Eli molemmat ladataan käsin täällä niin kuin samanlaiseksi panoksiksi, kun ne tehdään sitten valmiina. Eli se on ihan normaali panos, ennen kuin tosiaan sitten päästään vasta lataamoon. Ja sitten lataamosta tietenkin ammutaan myös osunnot ja nopeudet ja paineet. Eli kaikki nämä, mitä niitä vaaditaan. Kuinka suuren osuuden jostain erästä, panoserästä te otatte tänne? No, ihan prosenttimäärä tarkasti, se on eri eriä, koska tehdään joskus pieniä valmistuseriä. Saatahan ampua enemmän suhteessa siihen valmistusmäärään, mutta se on noin 20 000 ammutaan 50 osuntaa ja nopeutta. No, sinä aikana, kun sinä olet täällä ollut, onko panoksissa päästy onnistumaan tuollaisessa kehityksessä? Onko kasat pienentynyt? No, kyllä. Siinä mä oon ollut vähän toistakymmentä vuotta tässä ollut ja voin sanoa, että on kyllä selvästi on laatu on parannut siellä ja kaikki nämä menetelmät on muuttunut niin paljon paremmaksi kuin aikaisemmin. Eli siksi meillä täällä mitataan tietokoneellisesti nykyään kaikki osunnot. Ei tarvitse enää käsimittauksia mitään suorittaa eikä kävellä tunneliin pitkiä matkoja. Minkälainen prosessi on luodin valmistus? No, luodin valmistus on erittäin hyvä prosessina siinä mielessä, että sehän on ensin sarjatuotantoprosessi, se lähtee liikkeelle messingistä ja messinkihän on monenlaisia. Luoti lähtee liikkeelle 95% kupariseoksesta, jos on loput sinkkiä, tai 90%. Sitten siihen luonnollisesti liittyy sydän, joka antaa sille luodille painon, ja se on joko lyijyä, alumiinia, käyttötarkoitukset riippuu, jopa kovametalliakin on. Ja ensiksi valmistetaan luoti sydän. Mitä sen jälkeen seuraa? Kuinka sitä lähdetään muotoilemaan? No, meillä on täysautomaattinen monivaiheinen kone, joka ottaa sisäänsä lyijysydämen ja luotikupin. Ja 14 työasemainen kone, joka on transglass-valmisteinen, niin tekee sen suoraan niin, että lähtee liikkeelle kupin, eli luodin vaipan veroista, tekee siihen kärityksiä. Ja siinä vaiheessa, kun on käritykset tehty, niin luodin vaippa katkaistaan määrämittaansa ja työntää sydän sisällä.
sen jälkeen tehdäänkin luodin perä. Paitsi käyttövarmuus ja tietysti se osuman saaminen, niin onko asiakkaiden kannalta myös turvallisuus tässä luotivalmistusprosessissa jotenkin näkyvillä? Ilman muuta meillähän on, me ollaan CIP hyväksytty laitos, eli me tehdään niin mitoiltaan kuin kun paine- ja käyttöominaisuuksilta on turvallisia patruunoita, jotka on tarkoitettu nimenomaan käytettäväksi CIP-hyväksymissä aseissa, ja niitähän kansainvälisesti ja kansallisesti ja kaikki aseet ovat käytetty. Oliko se niin, että Lapualla tehdään vain uusiin hylsyihin patruunoita? Kyllä, nimenomaan. Että ainut, missä me käytetään kunnostettua hylsyä, on puolustusvoimain puupääluotien tällaiset harjoituspatruunat, mutta kaikki siviiliin lähtevät ja yleensäkin erikoisjoukolle ulos lähtevät patruunat, niin lähdetään uusiin hylsyyn. Minkälainen prosessi on sitten tämä hylsyn valmistaminen? No, hylsy poikkeaa luodista sen verran, että niin, siinä joudutaan käyttämään lämpökäsittelyä. Ja lämpökäsittely tarkoittaa sitä, että kun muokkausasteet on paljon isompi, eli periaate on aivan sama kupista. Lähdetään liikkeelle, vedetään sitä verikettä muutaman kerran, katkaistaan määrämittaansa, mutta siinä välissä täytyy hehkutella, koska muokkausasteet on paljon isommat. Ja toinen poikkeus on tietenkin se, että niin siellä ei ole lyijysydäntä, eli tehdään pelkästään se hyys. Kun on vedot tehty ja katkaistu määrämittaansa, niin sen jälkeen tehdään hylsyn kanta aivan normaalisti, jossa lyödään nallitila ja kantaleimojen pohjaan, ja sitten tehdään nämä hylsyn supistukset, saadaan sulkuvälipaikalle, eli niin sanotusti olkapäät hylsylle. Ja sitten mitataan yleensä 100% mittaa jo näille hylsylle. Mitataan 10 tärkeintä kriittistä mittaa, jotka takaa sitten, että patruuna toimii asiakkaan. Ja millä nämä sitten, minkälaisella prosessilla nämä sitten nämä patruunan eri osat liitetään toisiinsa, niin että päästään paketoimaan valmistuun? No, patruunan mehän tehdään täällä Lapualla, Nammo Lapuan tehtäällä. Me tehdään hylsyt ja luodit, ja jos on perdäänallista kysymys, se tulee Vihtavuoresta. Ja sitten me ostetaan myös ulkoanalli, samaten ruuti. Yleensä ne pyritään valitsemaan niin kuin paras optimi sekoite, eli paras nalli, paras ruuti. Meidän parhaaseen hylsyyn ja luotiin, niin kun ne ladataan latauskoneella yhteen, niin siitähän syntyy erittäin hyvä tulos. Ja asiakas on ollut tähän asti kyllä erittäin tyytyväinen. Niin, lapualaisilla luodeilla on ilmeisesti saavutettu melkoisia tuloksia, ainakin kilpailupuolella. No kyllä, meillä on, niin kuin voisi sanoa, että enemmän kuin Suomen urheilulla yleensä, niin meillä nämä maailmanennätykset ja maailman mestaruudet on niin kuin jokavuotista herkkua. Että meidän tuotteella ammutaan kansainvälisesti erittäin hyviä tuloksia. Täytyy sanoa, että myös kansallisesti täällä löytyy muutama erittäin hyvä ampuja. Sitä kun on joutunut Helsinkiin asumaan, niin nuo kotimetsästysmaastot on vähän turhan kaukana pikavisiteille. Mutta kannattaa tutustua näihin Helsingin lähellä oleviin esimerkiksi fasaanimetsästysmahdollisuuksiin. Saalis on varmaan täältä mukava lähteä kotiin paistamaan. Panoraama jatkaa taas ensi viikolla. Hauskaa viikonloppua. Hei hei!